hei taas tänne Planet-Torkkilaisten uutuusvideoiden pariin. Minä olen Torkkilainen myös. Tähän tunnette minun kaverini, se huonomuistinen mies, niin hänet edellisestä videosta. Niin minun nimeni on PT. Minä olen samalta planeetalta, Torkki-planeetalta, ja minä opetan teille erilaisia itsepuolustustaitoja ja sitten keihääheittoa. Ja minulla on ystävänä täällä mukana, niin on yksi Ninja. Tulepas mukaan kuvaan, näette. Tulepas kuvaan. Heippa! No niin, sanoks kiltisti kameralle moro. Moro! Sanopas nimeskin. Ninja! Ninja, niin se on hyvä niin. Oho, käs irtos. No Ai. Niin Sairaala. Sairaalaan. Tää ei hyvin alkanut tää meidän video. Niin ensimmäisenä voitais vaikka näyttää niinku mitä voitais näyttää? Voitais näyttää vaikka niinku, mä voisin esitellä ensimmäiseksi minun rakettirepun. Tällä minä tulin, huomaatteko tällä? Tulin toiselta lanneetalta tänne. Se kiinnitetään näin. Tosta tonne. Noin. Ja tällä lähtee. Hui! Joo niin, otetaan takaisinpäin. Ja tässä nyt esittelyvideossa niin Ninja esiintyy vihollisena, eli se on minun vastustaja ja vihollinen. Ja taistelut ovat oikeita. Älkää kokeilko tätä maaplaneetalla. No niin, nyt alkaa ensimmäinen ottelu. Nyt näette. Oho, vähän heikosti käsikin. Nyt lähtee täältä. Noin. Nämä on alkuasento. Tules Ninja matkaa. Aletaan rähisee. Siinä on, huomaatteko, jaha, sieltä se Ninja tuli, niin tuossa on sinisiä kuukiviä, jos panette merkille, niin kuin on tuossa, vaikka ei olla edes kuussa, mutta ne on kuukiviä. Niin nyt lähtee. No niin, nyt tosta. Hujahuta. Humpi! Oli. Jaha, kameratkin lens. Tää ei oikein nyt lähtenyt. No niin, uusi. Tällä uuva. Ikaa! Niin, ja pääs yllättää. No niin, nyt näyttäis vähän Ninjan liikkeitä. Jaha, molemmat kädet irtos. Nyt on vähän heikko päivä molemmilla. Huomasitte, että Ninjalta irtos yksi käsi, minulta irtosi molemmat. Niin tänään on vähän heikko päivä, mutta me yritämme parhaamme. Oho, Ninja pääsi yllättää kaulaan. Kaulaan siljaa käsiä he kiinni. Mitäs nyt tehdään? Hänen käsi on tuossa. Minä en yletä sitä. No, nyt Jumala tulee tuosta, otti pois. Taika Jumala, Juika Tamalainen. Noniin. Granaatti! Granaatti, uää, maahan! Oho, ei se ollutkaan, se oli hämy. Minut meni nenä lyttyyn ja silmät läksi. Toinen kattoo, mihin toinen kattoo. Niin Vai sun nenä on sun päässä? Nyt mä näytän. Mä otan tästä taikanopan. Sillä hutkautellaan, kumpi voi aloittaa taistelussa. Mä aloitan ensin. 3. Nyt on Ninjakkeen vuoro. Katsotaan, pääseekö Ninja? Ninja heitti 6.